Taas on tullut lisää lunta, ei jumalauta oikeesti. Moikka vaan kaikki, mun nimi on Sampuro ja tervetuloa mun kanavalle. No tossa taannoin kerron tossa mun toisella YouTube-kanavalla, että mä lähdin Thaimaahan helmikuussa 3 viikoksi. Ja nyt tietenkin reissu on jo ohi, koska eletään jo huhtikuuta. Mä lupasin silloin ennen reissua, että mä jotakin sieltä reissusta postaan, mutta siellä oli liian huonot nettiyhteydet, että olisi voinut suoraan reissun päältä postata. Ja mä en oo suoranaisesti vlogannut siellä mitään, mutta mä kuvasin kaikkia paikkoja, missä me on käyty. Niin mä ajattelin, että mä teen tähän semmosen koosteen niistä paikoista, missä me käytiin. Nää tulee nyt 4 osassa, vähän niinku niiden paikkojen mukaan, missä me on käyty. Eli aloitetaan ensimmäisenä Krabista, sitten mennään tonne Ratsojaille, sitten käydään Phuketissa pieni mutka ja sitten lopuksi Bangkokiin. Näihin videoihin ei ole siis puhuttu niiden kuvaushetkellä, joten mä puhun niiden päälle nyt tässä sitten jotakin kommenttia. Spårkapten redan nämnde, flygtiden är 9 timmar och 5 minuter. Hela besättningen önskar er alla en trevlig resa med oss. Ensimmäinen hotelli, missä me oltiin, oli The Small Krabi. The Small oli semmoinen aika pieni hotelli, mutta se oli mun mielestä tosi siisti. Ja meillä oli semmoinen huone, mistä pääsi suoraan altaalle, eli Pool Access Room. Musta Krabilla on kyllä kaiken kaikkiaan tosi hienon näköistä, mutta mä tykkään niin paljon rantalomailusta, että nämä Krabin omat rannat oli kyllä hieman pettymys mulle itelle ainakin. Osittain se varmasti johtui kyllä siitä, että siellä oli aikamoiset kunnostustyöt käynnissä, ja sen takia se vesi oli hieman mutaisen väristä. Ehkä parasta näillä Krabin omilla rannoilla oli nämä ravintolat, joista näkyy hieno auringonlasku. Aonang Beach oli mun mielestä hieman paremman näköinen ja se soveltui myös paremmin uimiseenkin. Ehdottomasti meikäläisen lemppari liikkumisväline Krabilla oli nämä pikkuset Skode-taksit, joissa oli tommonen sivuvaunu, johon sitä pystyi istumaan kyytiin. Tätä kannattaa ehdottomasti kokeilla. Tätä mä taas en suosittele kenellekään, ainakaan jos sä kutisit kovin herkästi. Jos sä oikeesti tuut Krabille ja sä tykkäät rannoista, niin aivan ehdottomasti kaikista paras asia mitä sä voit tehdä Krabilla on vuokrata oma pitkähäntävene ja lähteä kattelemaan niitä lähisaaria, koska ne on minusta se Krabin juttu just, eikä ne Krabin omat rannat.
Me tehtiin tämmönen 3 saaren retki, josta Pranam Cave Beach oli ensimmäinen. Erikoisuutena sieltä löytyy semmonen pieni prinsessaluola, joka on täynnä tämmöisiä peniksen mallisia puisia esineitä hedelmällisyyden symbolina. Seuraava kohde, mihin me mentiin, oli Boda Island, mikä oli mun henkilökohtainen suosikki. Viimeinen saari, missä me pysähyttiin, oli Tub Island. Ja tää oli semmonen paikka, että tänne olisi varmaan kannattanut tulla pikkusen aiemmin, ettei jos laskuvesi vielä tullut. Yksi ehkä hauskimmista paikoista oli tuo Chicken Island, koska siellä oli tuo kananpään mallinen kallio. Ihan ehdottomasti yksi koko reissun kohokohdista oli kiipeäminen tuonne Tiikeri-temppelin päälle. Sinne joutuu kiipeämään 1237 porrasta, ja se temppeli sijaitsee noin 600 metrin korkeudessa. Ylös huipulle ei ole mitään hissiä, joten ainut reitti sinne on kiivetä noin portaat ylös sekä alas. Välillä noin nousut oli aika pystysuoria ja varmaan about 40 senttimetriä korkeita. Lopultakin täällä ylhäällä. Kiipeäminen tuonne huipulle oli kyllä todella rankka kokemus, mutta oli noin maisemat kyllä sitten sen arvoisetkin.
Yksi Krabin parhaimmista nähtävyyksistä oli myös tuo viidakon keskellä oleva Emerald Pool ja sitten kuumat lähteet. Tänne on jo jonkun verran ajomatkaa tuolta Aonangista. Emerald Pool on aika paljon myös paikallisten suosiossa, joten sillä voi tiettynä aikana olla tosi paljon ruuhkaakin. On lämmintä. Siisti. Ê, bây giờ mới này, mấy con hành vô mà hành ơi, vô bên đây, không giờ làm. Itse tykkäsin näistä kuumista lähteistä hieman Emerald Poolia enemmän, koska täällä ei ollut niin paljon väentunnostakaan. Niskaa polttaa kun tulee. Tosi kuumaa. Kuumissa lähteessä oleva vesi on noin 42 asteista. Siksi sen jälkeen onkin mukava käydä tuossa joessa vähän jäähyllä. Hei, jos sä tykkäsit tästä videosta, niin muista antaa sille peukku ylöspäin. Ja jos et ole vielä tilannut mun kanavaa, niin kannattaa tehdä sen, niin näitä lisää. Okei, nähdään taas. Moi moi!